Kiitos onnittelut voitosta ja tehtiin tarvittavat maalit ja puolustettiin tänään tarpeeksi hyvin. Niin miten se onnistui se täydellinen puolustaminen? No, ehkä oltaisiin voinut puolustaa vähän paremmin, kun 2 meni omiin, niin kuin just tuossa juteltiinkin, niin vähän liikaa mennyt omiin viime pelissä maaliin ja se on koko joukkueen juttu. Että vähän semmoinen sivuttaisliike koko joukkueella on pikkasen hukassa ja me ei saada niin kuin alueellisia ylivoimia puolustaessa ja vähän nukahdellaan. Mutta hyökkäyspeli oli hyvää ja monin paikoin puolustaminen oli hyvää ja tietysti se kaikkein tärkein 3 pistettä. Ja 4 tehtyä maalia, kiva keli, kotimatsi, yleisö varmasti, ihmiset viihtyi 6 maalia. Et kyllä luulisin, että näitä pelejä kehtää tulla useamminkin katsoa. Mahtava voitto superylpeä jätkistä ja jatketaan hyvää hyökkäyspeliä ja pikkasen korjataan ja tiivistetään koko joukkueen puolustamista, niin tässä on mahtava aihe meillä kehittymässä. Ideoma ja nousumahdollinen tällä kaudella. Tässä on aika monta joukkuetta, joilla on nousumahdollisuus. Siinä ei ole, niin kuin, sanotaan, että tippumisviiva ei ole pitkä matka, mutta myöskin nousuviiva taitaa nyt olla 1 pisteen päässä. Että et hyvältä näyttää ja kaikki omissa käsissä. Ja nyt pitää vaan niin kuin, peliltä niin kuin pystyä kehittämään peliä. Täytyy kentällä ja se ulkopuolella. Kaikki. Ja toivottavasti niin kuin yleisökin hoksaa, että tänne on kiva tulla ja me pystytään pelaamaan hyvin ja voittaa pelejä. Ja ihmiset tulee tänne viihtyä ja kannustaa meitä kohti sitä sarjanousua. Että yhdessä ison yhteisön avulla, porilaisten avulla, niin se on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Yhdessä ollaan vahvempia. Yhdessä ollaan vahvempia. Ja tässä terveiset myös, että yleisö, että tulkaa vaan Sankemin joukon katsoa, että älkää tyytykö, että katsotaan SK24 peliä tai muuta. Että muuta vastaavaa. Täällä tapahtuu hyviä asioita ja tämä on hieno nuori joukkue, niin isolla joukolla vaan tukemaan meitä, niin me luvataan olla se arvoisia. Ja mä olen ylpeä koko joukkueessa ja totta kai Terossa täytyy olla kans molemmista. Kaikista, joo, kiitos Niko ja ollaan ylpeitä sinusta. Joo. Ja oli mahtava tuossa Kopissa pelin jälkeen, tuolla oli paljon junioreita. Oli meidän tyttöjunioreita ja poikajunioreita oli Kopissa ja mahtava fiilis heillä päällä ja loistavaa kannustusta oli läpi peliä. Niin kuin heillä oli varmaan hieno fiilis olla meidän kanssa juhlimassa voittoon. Niin oli varmasti. Oli kaikki kannattajat, sinä ja myös meidän nuoremmat kannattajat, niin oli mahtava fiilis itselläkin tuossa pelin jälkeen. Ja varmasti toi fiilissä, kun oli lempi jääkiekko seuraavana Tappara. Niin, siinä oli muutamia. Kaverilla oli hieno lippis ja yhdellä kaverilla oli hieno kaulakori. Oli jääkiekon puolelta oikeasta seurasta mun mielestä. Joo, sen mä tiedän. Se oikein otin tämän esillekin. Oli kiva nähdä 23 parasta, toisista paras vanijoukko nyt. Joo, oli kyllä. Lisää vaan tämmöstä. Että lisää ehdottomasti. Jatketaan hyvin pelaamista ja ihmiset jatkaa hyvin kannustamista ja tulee vielä vähän enemmän paikalle, vähän sankemmin joukoin, niin siitä me saadaan hieno tarina tähän. Saadaan. Ja sen jälkeenkin toki. Kyllä. Kiitos haastattelusta. Kiitos Niko.